Tervehdys ihmiset. Tänään taas ohjelmassa jotakin ihan muuta. Nimittäin mun edellinen video, missä mä laitoin tän nörttivärin päähän, niin sai aika todella hyvää palautetta. Ihmiset oli tykännyt siitä videosta, niin jatketaanpas nyt sitten tänään kivasti tämmöisellä hömppälinjalla. Ja tänään keskustellaan meikkaamisesta. Nimittäin mä kerron teille nyt, että minkälainen on mun superlaiska meikki, jonka te olette nähnyt mun aikaisemmissa striimeissä, mahdollisesti jossain videoissa. Mä oon nimittäin nyt rupeamassa ottamaan valokuvia mun tätä Tube-kanavaa varten, ja niitä valokuvia varten mä aion nyt meikata, joten mä meikkaan tässä nyt ja selitän samalla teille, että mitä kaikkea tuotteita mä käytän ja miksi mä meikkaan sillä tavalla, kun mä meikkaan. Nimittäin mä oon joku 99,9% ajasta ilman mitään meikkiä. Johtuen siitä, että mä en vaan kerta kaikkiaan jaksa meikata. Se ei vaan kiinnosta mua tarpeeksi paljon, että mä jaksaisin käydä kaiken sen vaivan läpi, että mitä vaaditaan siihen, että näyttäisin vähän paremmalta. Ja mä oon ollut tällainen koko ikäni, että mä rakastan koruja, mä rakastan vaatteita, mutta mä en jaksa meikata. Jotenka siis melkein kaikissa mun videoissa ja myös mun striimeissä mulla ei ole yhtään meikkiä. Ja oikeasti ei ole. Et ainoa, mitä mulla taitaa olla melkein kaikissa videoissa, on tällainen värjätty huulirasva. Eli siis tää ei ole huulipunaa, vaan huulirasvaa, jossa on väriä. Ja tää on ainoa semmonen NS-meikkituote, jota mä käytän joka päivä. Nyt jos jotakuta kiinnostaa, että mikä merkki tämä on, niin tämä on Hydracolor, väri numero 47. Mä käytän pelkästään tätä yhtä väriä. Ja tätä myydään aika monessa paikassa, mutta mä ostan Stockmannilta, koska sieltä saa aina tätä mun suosikkiväriä. Ja mulla nyt ei ole huulissa yhtään mitään. Eli tämä on nyt mun ihan täysin värjäämätön väri. Mutta sitten kun mä laitan tätä, niin niihin tulee semmoinen kiva pieni syvyys, josta mä tykkään. Niin mä näytän teille nyt, että miltä tämä näyttää. Eli nyt mulla on tää tuote huulissa. Eli tässä tulee oikeasti tällainen kiva pieni väri, mutta koska tämä on tosiaan huulirasvaa, niin tämä on niinku tosi helppokäyttöinen, tuntuu tosi kivalta huulissa, on semmoinen kosteuttava. Mutta mitä tulee meikkaamiseen, niin no, kyllä se vaan nyt on niin, että kun jaksaa edes pikkasen laittaa meikkiä, niin kyllä se sen huomaa. Eli se selkeästi tekee mun asukokonaisuudesta sellaisen viimeistellymmän ja näyttävämmän. Ja lisäksi mä nyt ajattelin, että mä vähän koitan panostaa täällä Tubessa tähän mun ulkoasuun, koska Tube on showta. Eli mä oon täällä pitämässä teille showta, jotenka mä haluan antaa teille nyt sitten vähän laadukkaampaa showta, niin mä ajattelin, että mä haluan nyt tätä tubea varten meikata enemmän, ihan vaan tämän näyttävyyden takia. Ja toisekseen, mä rakastan glitteriä, kerta kaikkiaan. Ja musta on kivaa, kun mulla on glitteriä. Ja mä en oo vuosikausiin käynyt hirveästi missään ulkona. Tarkoittain siis, että en oo käynyt baareissa, yökerhoissa, tapahtumissa sillä aktiivisesti vuosiin. Ja siihen on vaikuttanut paitsi tämä mun uupumus, niin myöskin koronasulut. Mutta mä haluan nyt aloittaa uudestaan, koska mä oon siis tosiaan aikaisemmin ollut aika menevä. Ja mä masennun, jos mä oon vaan kotona. Niin mä haluan nyt käydä enemmän paikoissa. Ja totta kai aina kun sä lähdet jossakin käymään, niin on se nyt kiva, että sä oot niinku laitettu. Mutta koska se pätee edelleen, että mä en jaksa meikata, niin mä oon suunnitellut itselleni sellaisen superhelpon ja laiskan meikin, jonka mä sitten laitan silloin, kun mä haluan jotakin laittaa. Kun mä en, jos oot ikinä meikkivideoita tai muita meikkiskenejä seurannut tai meikkivideoita kattonut, niin herran jumala, ne ihmiset laittaa paljon pakkelia naamaan. Herran jumala, että on paljon kaikkea tuotteita ja tollasia, niin en mä jaksa perehtyä niihin. Ja se olisi ihan vaan rahan tuhlausta, jos mä rupeisin niitä ostaa, koska en mä sit käyttäisi niitä kuin ehkä kerran vuodessa. Niin mulla on semmoinen hyvin spesifi resepti mun meikkaamiseen, ja mä käytän aina sitä samaa reseptiä. Joten jos sä oot yhtä laiska meikkaaja kuin minä, niin sä ehkä saat tästä videosta jotakin irti. Jos mä ekaksi pikkasen puhun siitä, että
Miten mä alun perin kehitin tämän mun tällaisen reseptin, jota mä nyt rupean teille esittelemään, niin se on alkanut oikeastaan siitä, että mä oon määritellyt itselleni tietyt ehdot, joihin mä haluan pyrkiä. Eli mulla on tietyt asiat, joita mä haluan saada aikaiseksi, ja sit mulla on tietyt asiat, joita mä en halua mun elämääni. Ja sitten mä oon etsinyt sellaisen kultaisen, semmoisen tietyn keskitien pisteen, jossa mulla on maksimimäärä niitä asioita, joita mä haluun, ja minimimäärä niitä asioita, joita mä en halua. Mä nyt otan noi lasit pois, niitä näette vähän paremmin. Mulla on aina värjätyt kulmakarvat, siis kestovärillä värjätyt ja kestovärillä värjätyt silmäripset. Eli mulla on kyllä olemassa kulmatuotteita, mutta mä en yleensä jaksa käyttää niitä, koska siitä tulee taas uusi pakkelin leveli. Jotenka se, miten mä ratkaisin tämän asian, kun mulla siis tosiaan on todella vaalea tukka ja mun noi kulmakarvat ja silmäripset on yhtä vaaleat kuin mun tukka, eli ne on niin kuin käytännössä täysin näkymättömät, niin mä käyn 1,5 kuukauden välein kampaamossa sillä lailla, että hän laittaa, niin kuin ammattilainen laittaa mulle ton kestovärin näihin ripsiin. Eli tää on nyt se kestoväri, joka mulla on ripsissä. Ja sit mä laitan itse kulmiin värin sillä lailla 1 kuukauden välein tai jotain. Ja sit tosiaan, kun mä käyn siellä kampaamossa, niin sillä mun silloisella ajalla mä aina varaan seuraavan ajan sinne, ja se on aina jonnekin 1,5 kuukauden päähän, eli mulla on niin kuin aina sitä kautta sitten noi ripset kondiksessa. Ja sitten toinen juttu, mitä mä teen sillä lailla koko ajan, on se, että mä nypin mun kulmakarvoista tämän kohdan, eli niin kuin tämän yläosan, ja sitten tästä tämän alaosan. Ja jotkut ihmiset aina huomauttelee mun kulmakarvoista, että ne on liian lyhyet, eli noiden pitäisi olla enemmän tonne päin, mutta mulla ei kasva tässä kohdassa karvoja ollenkaan. Eli tää on niinku se, mistä nämä alkaa, nämä kulmakarvat. Mutta sitten ne kasvaa tyhmästi niinku tästä kohdasta ylöspäin ja tästä kohdasta alaspäin. Eli jos mä en nypi tästä kohdasta, niin mulle tulee semmoinen vähän niinku semmoinen huolestunut ilme, niin sen takia mä pari kertaa viikossa nypin tosta ja sitten tosta, ja mä nypin sen samaan aikaan, kun mä nypin itseltäni täältä karvoja, kun mulla tosiaan hormonien käytön vaikutuksena mulle kasvaa siis partakarvoja, jotenka mä nypin niitä sillä pari kertaa viikossa aina, ja sit siinä samalla mä katsoin, että onko tää paljon kasvua, ja sit mä nypin ne kanssa. Eli mulla on niinku jatkuvaa tällaista ylläpitoa, mitä liittyy mun kulmakarvoihin ja ripsiin, mutta siinä on kaikki, mitä mä sit teen niille. Eli mä en käytä myöskään ripsiväriä, koska se on liikaa pakkelia. Tämä on niinku se kosmetiikan määrä, mitä mä käytän mun normaalissa arjessa. Mutta sitten kun mä haluan meikata, niin sitten mä laitan pari juttua lisää. Ja nyt mä käyn läpi sen prosessin, että mitä mä laitan. Ja ihan ensimmäiseksi mä aloitan kähertämällä ripset. Ja mä joudun nyt ottamaan nämä lasit pois ja mä käännän tätä kameraa, että te toivottavasti näette, mitä mä teen. Kun yksi syy, että minkä takia mä en jaksa meikata tai en oikeastaan edes voi meikata, on se, että mä oon sokea kuin lepakko ilman mun silmälaseja. Eli mä en näe meikata. Jotenka se myös rajoittaa mun toimintaa aika paljon. Eli tosiaan tässä on nyt tää alkupiste. Ja ihan ekaksi mä käherrän ripset, koska se vaikuttaa tosi paljon siihen katseen kehystymiseen. Sitten seuraavaksi, mitä mä teen, niin mä otan tällaista meikkivoidetta. Tää oli joku Lumenen joku tuote. Se on nyt tällaisessa pienessä, koska se oikea pullo on ihan kauhean iso, niin mä tykkään laittaa tämmöisiin pieniin. Ja se, mitä mä tällä teen, on se, että mä laitan tätä mun tonne silmän alusiin, koska mulla on aika usein tummat silmän aluset, niin mä peitän ne kaikkein pahimmat tummat niin tällä meikkivoiteella. Ja mä tosiaan en käytä tähän mitään sivellintä, vaan ihan pelkkää mun sormea, että jossain meikkivideoissa oot varmasti nähnyt, että heillä on niin kuin joka asiaan sivellin, niin en mä vaan jaksa. Liikaa tavaraa, kun mä saan tän ihan hyvin pelkästään tällä. Ja mä en laita tätä meikkivoidetta minnekään muualle.
Että meikkivideoissa olet varmasti nähnyt, että jengi vetää sille niin kuin koko naamansa, niin mä vedän ainoastaan nämä silmän aluset ja vähän tonne. Sitten seuraava, mitä mä teen, niin on laittaa silmän rajauskynää, eli onko tämä nyt kajaali nimeltään. Ja mulla on tämmöinen Essence-merkkinen, joka on siis sellaista, mitä ruokakaupoista saa tällaista halpista. Ja mun ei kannata tosiaan ostaa mitään kalliita meikkejä, koska mä käytän niitä niin vähän, että se menisi mun kohdalla ihan hukkaan kaikki sellaiset superhyperlaadukkaat kalliit meikit. Ja tää on tuommoista täysin mustaa kajaalia, jossa on pikkasen semmoista glitteriä, koska mä rakastan glitteriä. Ei voi koskaan olla liikaa glitteriä. Pikkasen tulee lisää glitteriä sit silmiin, kun tässä on. Ja mä laitan tätäkin sillai tosi varovasti, eten todellakaan mitenkään paljon. Mun kohdalla tää silmän rajauskynä on ihan keskeisen tärkeä tuote, koska mä oon niin vaalea, että kun mä laitan jotain mustaa tonne silmän alueelle, niin se oikeasti näkyy heti. Että tätä vaihetta mä en voi skipata. Seuraavaksi mä laitan luomiväriä, ja mä käytän Hennes ja Mauritsin luomivärejä. Eli Hennes ja Mauritsis myydään tällaisia kivan pieniä tämmöisiä yksittäisluomivärejä ja myös sellaisia, joissa on joku 3 tai 4 tämmöistä tosi pientä. Ja tää on tumman ruskeita, jossa on semmoista kultaista glitteriä. Tää nyt ei varmaan näyttäisi kamerassa kauhean hyvin. Mä tykkään Hennes ja Mauritsin noista meikeistä sen takia, koska siellä on usein paljon glitteriä ja niissä on hyvä hintalaatusuhde. Kun tosiaan toistan, mun ei kannata ostaa mitään mega kalliita. Sitten siveltimet, joita mä käytän. Nääkin on Hennes ja Mauritsista. Tämmöisiä lyhyitä pieniä. Että tässä on erilaisia siveltimiä. Mä käytän eniten tätä tämmöistä kapeeta. Mutta sitten tässä on myös, tää on vissiin semmoinen blendaussivellin tai jotain. En edes tiedä, mihin ihmiset näitä kaikkia käyttää. Ja sitten tommonen iso puuterisivellin. Ja tää on kiva, koska nää on tosiaan pieniä. Mahtuu pieneen tilaan. Ja tässä on kaikki, mitä mä tarviin, eikä maksanut kuin joku 2 euroa tai jotain. Siveltimet voi olla siis ihan hirvittävän kalliita. Ja mä levitän sitä väriä ihan vaan tänne. Miksikä tätä nyt pitäisi sanoa, tätä silmän osaa tähän niinku ripsien ihan tonne tyveen tuohon silmäluomelle. Ja mä aloitan täältä nurkasta ja etenen tänne päin, koska se väri on kaikkein voimakkain siinä kohdassa, mihin mä painan ensimmäisenä. Eli mä haluan, että se voimakkain väri on sitten täällä kulmassa. Sitten mä etenen taaksepäin sillä, että mä vähän blendaan tätä ensimmäistä kohtaa. Sitten mä teen saman homman tänne alas. Nyt mä joudun menemään lähemmäs, koska mä oon puolisokea. Mä en näe, mitä mä teen. Toivottavasti te saatte yhtään selvää, että mitä mä teen. Eli täältä tää näyttää nyt tässä kohdassa. Ja sit mä usein vähän sotken, siis ihan vaan sormella, sillä lailla, että mä saan tästä tällaisen vähän utusemman näköisen tästä kulmasta. Ja nyt tämän puoleinen on kokonaan valmis. Eli tässä kaikki, mitä mä tein tänne puolelle. Ja tällä puolella ei ole nyt mitään muuta kuin sitä silmän rajauskynää. Eli tässä on niin kuin mun meikkaukset silmiin. Eli nyt mä teen toi sama juttu, mitä mä tein äsken, niin mä teen tänne toiselle puolelle. No niin, ja siinä kaikki, mitä mä teen mun silmille. Nyt täällä mun vessassa on aika huono valo, mutta tässä on nyt tosiaan kaikki, mitä mä tein. Mä en tiedä, että ottaako tää vessan valo nyt kauhean hyvin glitteriä, mutta tää tosiaan glitteröi aika paljon, varsinkin sit kun jossain kauniissa semmosessa päivänvalossa, niin se oikeasti näkyy se glitteröinti. Sitten seuraava asia, mitä mä teen, on laittaa highlighteria, koska mä rakastan glitteriä. Niin tää on kans Catrice-merkkinen, eli ihan noit markettien halpis
juttuja. Ja mikä highlighter on, niin se on semmoinen, miten mun oikeastaan pitäisi selittää, mikä highlighter on. Jos sä tiedät, mikä se on, niin sä tiedät, mutta jos et, niin en mä nyt oikeastaan saa selittää. Mutta se, mihin mä sitä käytän, on se, että mä laitan sitä mun poskipäihin. Elikkä mä korostan tällä highlighterilla mun poskipäitä sillä, että mun naama glitteröi. Mä nyt en tiedä, näkyykö se tässä kamerassa ollenkaan. Mennään kohta tuonne ikkunan eteen, niin sitten se varmaan näkyy. Mutta siis sit luonnollisessa valossa, varsinkin kauniissa auringonpaisteessa, niin tämä näkyy todella selvästi, että mun naama glitteröi täältä poskipäiden kohdalla. Sitten yleensä mä lopetan tähän. Eli tässä on kaikki, mitä mä normaalisti teen. Tämä tosi helppo silmämeikki, highlighteri ja sitten tämä huulirasva. Ja tämä on se meikki, mikä mulla on kaikissa mun, tai melkein kaikissa striimeissä ja videoissa, joissa mä oon yhtään mitään meikkiä laittanut. Mutta sitten mulla on olemassa kulmakarvojen noi laittamisjutut, jotka mä nyt taidan tänään laittaa. Koska nyt musta tuntuu siltä, että koska mulla on tämä ihme goottitukka, niin mä haluan nyt vähän lisätä mun naaman sellaista voimakkuutta. Tähän kulmien laittamiseen mulla on kaksi tuotetta, jotka on molemmat Nyxin. Eli mulla on toi kulmakarva geeli ja sit mulla on tämmönen kulmakarva kynä, joka on tällainen superohut, jolla saa piirrettyä sellaisia yksittäisiä karvoja, kun mulla tosiaan ongelma on se, että mun kulmakarvat ei kasva tätä enempää täällä päin. Niin jos mä haluan laittaa sellaiset oikeasti hienot kulmat, niin mun pitää piirtää ne puuttuvat karvat. Toinen juttu, missä niitä ei kasva, on täällä. Ja semmoinen, mitä mä yleensä teen, on se, että mä otan sitä äskeistä luomiväriä ja mä laitan luomiväriä tänne. Koska mä en tosiaan jaksa hommata miljoonia erilaisia tuotteita, että tää toimii ihan hyvin tähän ja sitä paitsi lisää glitteriä. Mutta tätä saa laittaa aika varovasti, koska tätä jos laittaa liikaa, niin sitten sit se vaan on liikaa. Ja mun tarvii tosiaan korostaa tätä häntää täällä ja sitten tätä etuosaa. Sillä että mä piirrän tästä kohdasta, missä mun luonnolliset karvat loppuu, niin mun pitää piirtää sitten tänne eteenpäin. Joo, heti tulee niinku selkeä ero, kun vähän sen laittaa lisää väriä. Mulla yleensä, jos mä rupean näitä kulmia laittaa, niin tää on sellainen, missä mulla menee kaikkein eniten aikaa, joten normaalisti mä vaan skippaan tän. Silleen, että mulle riittää se, että ne on sellaiset perussiistit, että ne on värjätty ja että ne on nypitty. Et mun meikkaus aika helposti tuplaantuu, jos mä rupean näitä kulmia laittaa ja mä en vaan jaksa. Se on niin vapauttavaa, tiettikö, kun sä oot jonnekin lähössä, sä voit vaan kiskasta takin päälle ja kengät jalkaa ja mennä ovesta ulos. Niin sit se, että pitää varata joku tunti melkein hitto siihen, että laitat jotain naamaa peilineesi, niin not worth it. Okei, nyt mä otan tän kapean kynän ja rupeen piirtämään niitä puuttuvia karvoja. Ja tää on kans, siis tää on niin tarkkaa puuhaa, kun nämä mun lasit haittaa ja kun mä en näe mitään, niin tää on niinku ihan tuskaa kyllä. Nyt musta tuntuu, että mä vähän sössäsin ton. Et nyt jos mä olisin jonnekin ulos lähössä, niin mä aloittaisin alusta, mutta koska tää on vaan valokuvia varten, niin nyt mä annan mennä, enkä aloita uudestaan. Koska valokuvissa kuitenkin vähän sen tulee sitä kuvan käsittelyä, niin ei ihmiset huomaa mitään. Mut joo, nyt on mun kulmat myös värjäyty.
Ja sitten mä laitan vielä tätä vahaa, koska tällä saa muotoiltua sitten ne kulmat sillä lailla, että ne pysyy sillä lailla kivassa asennossa. Tämä on muistaakseni ihan väritöntä vahaa, joo. Sitten seuraavaksi sellainen juttu, mitä mä itse asiassa tykkään laittaa. Eli meikkaamisessa mun suosikkiasia on huulet. Mä rakastan huulipunaa. Ja mä oon välillä sit semmonen kanssa, että mä en jaksa laittaa mitään silmämeikkiä, mut mä laitan huulipunaa. Niin sit mä ehkä näytän vähän hassulta, mut kun mä vaan rakastan sitä huulipunaa, niin sit mä usein oon vähän sillai hassusti puolittain meikannut. Ja mä vähän aikaa sitten ostin uuden ton huulipunan, koska nyt tosiaan mun tukka on violetti, niin mä ajattelin, että tähän violettiin tukan väriin sopisi hyvin violetti huulipuna. Mutta nyt tänään, koska mulla on punaiset korut, niin mä haluan laittaa mun normaalia huulipunaa, joka on siis sellainen hyvin syvän punainen. Et mä normaalisti siis omistan ainoastaan yhden huulipunan tämän mun tämän huulirasvan lisäksi. Nyt mä laitan sitten ton tumman punaisen huulipunan, eli mä otan nyt irti tämän värillisen huulirasvan, että näkyy, että tässä on ihan selkeästi paljon väriä. Ja huulipuna, jota mä käytän, on tällainen Maybellinen Super Stay Ink -merkkinen. Sävy on 50, eli Own Your Empire, jos se nyt näkyy tässä, mutta siinä pitäisi olla numero 50. Tätä kanssa saa ihan marketeista. Tämä on niin sanottu kestohuulipuna, eli sellainen, että kun se kuivuu, niin se kestää syömisen. Koska olen laiska, en halua olla koko ajan laittamassa sitä uudestaan, niin tämä on siihen tosi hyvä. Tämä ihan oikeasti kestää niin syömistä ja juomista. Mutta mä aloitan rajaamalla huulet. Mulla on L'Oreal Paris-merkkinen tämmöinen lip liner, eli siis mikä tämä huulten rajauskynä, mitähän sävyy tämä muuten on. Numero 124 Silvu Plee. En tiedä, näkyykö tämäkään nyt teille sinne. Mutta anyway, tämä on tämmöinen ruskean punainen. Nyt mä laitan sitten tätä varsinaista huulipunaa. Tämä on tämmöinen kapea tämmöinen. Ja söhräsin, niin kuin normaalisti söhrään aina, joudun vähän sen korjailemaan. Eli semmonen. Tässä kamerassa tämä näyttää paljon kirkkaammalta kuin mitä tämä on oikeasti. Tämä vähän vääristää näitä värejä. Mutta tässä on tosiaan nyt kaikki. Mä haluaisin tähän vielä jonkun sellaisen huulikiillon, että saisin paljon glitteriä lisää. Mutta mä en ole vielä käynyt shoppailemassa, että olisiko tähän punaiseen sopiva joku vaikka joku tumma, sillä että mä saisin siitä vielä tummemman. No niin, ja tässä nyt vähän paremmassa valossa näette mun valmis meikki. Ja muuten mainitsen tässä kohdassa, että nyt jos mä olisin jonnekin ulos lähdössä, niin mä laittaisin vielä sellaista meikin kiinnitysainetta, joka on sellaista suihkutettavaa, sellaista, jolla tää meikki pysyy paremmin, että se ei lähde heti valumaan poskia pitkin. Mutta nyt, koska tänään mä otan ainoastaan valokuvia, niin nyt mä jätän sen kiinnitysaineen pois, koska mä en tykkää siitä, se on vähän epämiellyttävää se kiinnitysaine. Mut joo, näin pienellä vaivalla tähän mun valjuun naamaan saa oikeasti ison muutoksen aikaiseksi. Et, mun mielestä ihmiset käyttää aivan liian paljon pakkelia sillä lailla lähtökohtaisesti, ette te tarvii niin paljon pakkelia kuin mitä noi influencerit tai mainostajat haluais teille väittää. Et kyllä tääkin on jo ihan riittävä. Ja nyt jos mä olisin vielä laittanut jotain kunnon sellaista eyelineria, jolla saa sellaiset kissan silmät, tai sitten jos olisin laittanut tekoripset, niin, niin siinä olisi jo niinku ihan tarpeeksi paljon pakkelia mun naamaa kyllä. Mutta tämmöistä tällä kertaa nyt mulla ei muuta tänään. Kerro sun omat meikkikokemukset, millainen meikkaaja oot, saitko tästä jotakin irti, jotain inspiraatiota, mitä ajatuksia heräs, niin
jatketaan tästä kivasti. Moi moi!